Terve! Tässä videossa kerron harrastukseni vaihtumisesta moottoripyöräilystä asuntovaunuiluun. Moottoripyöräilyn joudun ikävä kyllä lopettamaan terveydellisistä syistä. Ja kun päättelin, että kotonakaan en jaksa tässä istua kesällä ainakaan, niin ajattelinpahan kokeilla tätä asuntovaunu homma, miten se luonnistaa. Ja tässä nyt näette kartan, josta nyt tämän asuntovaunun hain. Se oli Tuusulassa ja sieltä minä tämän hain. Eli minä ajoin sitten sen moottoripyörän Tuusulan ja poika toi auton perässä. Ja sitten tuotiin vaunu sieltä Naantaliin. Joo, tässä nyt sitten viimeinen kuva vingistä. Eli vingi jäi sinne hallin sitten myyntiä varten. Kyllä nyt vähän suru on puserossa, mutta minkäs voit. Tällainen vaunu sieltä sitten Tuusulasta tarttui matkaan. Vaunu on Solifer Arctic 520. Minulla ei ole asuntovaunusta ja vaunuilusta mitään kokemusta, mutta tämä nyt oli niin siistikuntoinen vaunu, että ajattelin nyt tällä kokeilla sitten, miten tämä asuntovaunuilu minulla sitten sopii tässä. Joo, tällä lähdetään kokeilemaan sitä juttua. Tämä tuotiin nyt sitten Tuusulasta Naantaliin. Nämä seuraavat kuvat ovat myyntikuvia, jotka olivat netissä, eli käytän niitä tässä. Siinä hieman keittiötä näkyvissä. Tässä sitä hieman paremmin näkyy. Siinä on vuodeosasto, hyvä parisänky ja tässä tämä oleskeluryhmä. Siitä saa myöskin vuoteen tuosta WC:tä siinä. Edelleen tuossa ulko-ovea ja jääkaappi näkyy siinä myöskin. Ja tässä on soittimet ja hallinta, nämä sähkönappulat. Siinä ollaan lähdössä Tuusulasta Naantalia tämän näköisellä yhdistelmällä, sieltä sitten tultiin. Ja tämä on myyjän ottama kuva, kun ollaan lähdössä. Vaunu tuotiin Livosaaren karavanialueelle Naantaliin. Ja tässä se on nyt asettunut sitten nykyiselle paikalleen. Siinä on tällainen hyvä terassi oli olemassa ja minähän valitsin tämmöisen paikan sitten. Tällainen näkymä siitä vaunulta esimerkiksi siihen merelle. Ja tällainen on matka minulla sitten niin kuin Naantalista sinne Livonsaaren ajella.